Kannat taas ne kädet 2 kädet ja rentoudu. Kannat ne kädet ja työskentää. Vähän reippaan kädet. Istut pysty, etkä valahda sinne ulos istumaan. Käsi hiljaa. Pää hiljaa. Noin. Nyt on ihan hiljaa vielä. Noin. Tervetuloa. Ole hyvä. Tässä on Salla, sellainen Miron matka maailman ympäri bändistä. Meidän uusi Rakastat mua paremmin löytyy nyt Spotifysta. Käy tsekkaa myös meidän levystä. Opiskelija, tuntuuko elämäsi joskus tältä? Tai tuntuuko se tällaiselta? Ehkä elämäsi on yhtä. Kenties olisi viisasta kääntyä Sonera X-Tutorin puoleen osoitteessa sonera.fi/X-Tutor. Kadut täyttyy ihmisistä, ne ei tiedä meistä mitään. Otat mua asemalla, ehkä kello antaa. Anteeksi minulle, juoksen loppumatkan sinne. Olet kaunis niin kuin aina. Sinun korkeissa Seuraavana eli toiseksi sijoittui Venla Ollaranta, Malika, Rosentein 6
23,5. Ja kolmanneksi seuraavaksi kunniakierros oikeaan laukassa. Olkaa hyvät.